Me irtisanottiin vuokra-asunto, ostettiin paku, myytiin tavaroita ja nyt me remontoidaan pakettiautosta meille koti. Toissa viikon pakuprojektijaksossa meillä jäi vielä meidän yhdistetyn suihkun ja WC:n suihkun tekeminen kesken. Nyt vesieristeen kuivumisen jälkeen päästään jatkamaan. Minä halusin meidän suihkun seinistä betonimaisen näköiset, ja meille parhain ja edullisin tapa toteuttaa se oli ihan vaan maalaamalla. Paksulla pensselillä sekasin ristiin sutia. Parin maalikerroksen jälkeen seinät alkoi näyttää siltä, miltä me haluttiin, ja sitten efektiin lisättiin vielä vähän hiomalla pintaa. Me laitetaan vielä tuohon suihkuun pleksi, että se tarkoituksena on suojata maalipintaa, koska se ei kestä vettä. Tuo pleksi oli kaikista kevyin vaihtoehto. Että sen tilalle olisi voinut laittaa myös laatotuksen, mutta se olisi tuonut hirveästi lisää painoa. Ja sitten pleksejä oli tosi vaikea aluksi leikata. Että siinä oli hankaluuksena, että se niinku halkeili. Mutta sitten onneksi lopulta saatiin kuitenkin leikata. Ja sitten se asentaminenkin oli hirmu hidasta, että se piti monta kertaa mallata ja sitten uudestaan aina leikata. Ja sitten se vaikeutti just nuo kaarevat seinät taas tuolla.
Nyt kun nuo pleksit on paikoilla, niin päästään asentamaan toi suihkuhana ja sen telin. Ja sitten se teline asennettiin mahdollisimman korkealle, että saadaan se suihkuhana niin tonne kattoon myöten. Ja sitten se säästää samalla vettä. Sitä ei tarvitse pitää kädellä. Me haluttiin rakentaa ritilikkö meidän tonne suihkun lattialle, joka on käytössä silloin sit, kun suihkua ei käytetä. Niin ton avulla sit meidän WCkin pysyy tasaisemmalla alustalla. Ja tää antoi kyllä tosi kivan lisän tohon meidän suihkun ilmeeseen. Että onneksi tehtiin toi. Me nyt päädyttiin tekemään meidän suihku ja WC:n ovi ihan vaan tämmöisestä pienikuvioisesta pleksinpalasta, joka me saatiin muitten vanhana ylijäämänä. Ja me tuunattiin se sitten just meille sopivaksi lisäämällä siihen tommoset karmit sivuihin. Tulevaisuudessa meillä on ehkä aikomuksena vaihtaa se sitten ehkä vähän johonkin haitarimaisempaa tai muuhun oveen. Niin toi on onneksi sitten helposti irrotettavissa ja vaihdettavissa. Nyt päästään vihdoin kokeilemaan tätä suihkua, että vesi on lämmennyt ja toivottavasti ei tule hirmu kylmä. Nyt mennään. Seuraavassa jaksossa kaappien rakentelu jatkuu. Muista tilata kanava, jotta pysyt mukana seikkailuissa.